kattonut kiitos kaikille, jotka on kattonut mun videoita, erityisesti niille, jotka tilaavat ja tykkäävät mun videoista ja kommentoivat. Tänään, kuten huomaatte, mulla on tällainen joulunen koriste päässä. Nyt on 19. joulukuuta, joten aion toivottaa kaikille etukäteen, että hyvää joulua. Saattaa tulla joku jouluinen petsivideo jossain vaiheessa, mutta en oikein usko. Mutta täytyisi miettiä ne kuvauspaikat. Kaikille, jotka katsoo mun videoita, niin voin ilmoittaa jo etukäteen, että mulla on aika huono kuvauslaatu joissain. Mutta tällä kertaa, kun mulla on tossa sellainen lamppu tuolla ylhäällä, niin kannattaa tehdä noin. Sillä saa hyvän valaistuksen ja kimaltavan tällaisen koristeen. Mä sain tän mun luokkalaiselta sellaisen lahjaksi, sellaisen Gizmetin. Niin toi sen päällä. Kiitos hänelle. En sano hänen nimeä, mutta uskon, jos hän katsoo niin hän tietää, että tarkoitan häntä. Hän on minun luokaltani paras kaverini. Kiitos hänelle erityisen paljon. Ja tänään jaettiin todistukset. Se oli todella hienoa ja kivaa. Niin hyvää joulua joka ikiselle. Joka ikiselle. Hyvää joulua joka ikiselle. No hyvää joulua jokaiselle. Enää 5 yötä jouluun, joten toivottavasti saatte hienoja lahjoja. Mä saatan tehdä videon mun joululahjoista. Niin laittakaa kommentteja ja laittakaa vaikka, että hyvää joulua ja kertokaa sitten jouluaaton jälkeen vaikka, tai jouluaattona, että mitä lahjoja te saitte. Kiitos kaikille, jotka katsotaan ja hyvää joulua kaikille.